Всем привет! С вами очередной раз Прасковья. Мы будем смотреть музыкальные видео с моими иностранными друзьями-финнами и посмотрим, как же они будут реагировать на наши русские клипы. Ну что, поехали? Blackstar, Oliver Blackstar! Jälleen! Blackstar! Jälleen! Что ты делаешь перед сном? Мечтаешь о лучшей жизни? Просишь у Бога за своих близких? В уме складываешь числа? Читаешь про Грино и Жанну Батиста? Думаешь, что будет без возврата? Где заныкали Рено аргонавта? Что ждет в финале чемпионата? Проснемся другими на утро, засыпать не в кайф одному-то. Этот сон был темнистый запутан. Я раз института совершил свой главный поступок. Это улыбка и очень к лицу, так порой без снов пару суток. Мы засыпаем с тобой. Мы ждем, что будет лучше, чем вчера. Мы засыпаем с тобой в разных мирах. Мы ждем, что завтра будет лучше, чем вчера. Siis tää on jotenkin tosi hienosti tehty. Oh. Wow. Tykkis. Siis tää oli tavallaan aika jännä, kun vaikka siitä juonesta ei saanut yhtään kiinni, niin se niinku... Se video jotenkin... Selvensi sitä, että mitä tapahtuu. No joo, jotenkin, mutta sitten se niinku, että se video teki siitä niin paljon mielenkiintoista. Niin minusta tää oli kiva ja tää oli hyvin toteutettu tää video ja siinä oli kivoja semmosia niinku väärin laitettuja ja kaikkea kivoja efektejä ja silleen editoitu joku vesi taivaalle ja tällaisia. Niin se oli kiva. Ja tää kappalekin oli ihan hyvä. Ja käsitys. Niin tuo kappale oli semmoinen tosi tanssittava ja sitten tuo video oli semmoinen tosi miellyttävää katsoa, että sitä voisi vaan oikeesti tuijotella pitkästi. Hyvä. 8. 9. Oo. 9. No niin. Itse tykkään tästä kappaleesta hirveästi ihan niinku musiikista. Minä ehkä jo kuuntelen tää ehkä jo 100 kertaa. Ja se kappaleen nimi on Uni. Niin kun se oli niiden pilvien päällä seisoo alussa. Se ne oli niinku... Eikö mitään tyynyjä? Niin, on se lopussa. Niin, miten tyyny? Tää oli hyvä. Tää oli hyvä. Joo, seuraava. Ne lähtee bilettään. Siinä oli Pokemoneja siinä haastattelussa. Tää kappale on jengi. Oliko joksahan laittaa sitä vaan ihan mikään. Ei tarvitse. Tulee ihan hirveästi mieleen se Barbie video. Tai sitten sen Putin on mun paras kaveri video. Niin. This is how we do it in Russia. Tää video on ihan... Tää voi tulla tää just partimeikä. Ой, Ису! Breakdanssia! Niin, mitä niin? Eikö se voisi olla semmonen kuin... Breakdance-ryhmä. Niin. Näitä jos ne on räppäreitä, jotka osaa breikata tolle. Niin.
oikeesti tästä videotyylistä tuli mieleen just Partymaker, Pikapartymaker. Niin, että siinä oli hirveän paljon samanlaisia tanssiliikkeitä ja se musiikin niinku perusrytmikin oli samanlainen, se oli hauska, kun se oli mustavalkoinen. Siis tää biisi oli hyvä ja tää oli semmonen tanssittava ja semmonen, että se vei mukanaan silleen. Joo. Miellyttävä kuunnella. Mutta oli tosi... Se oli vaan semmonen mukaansa vetävä. Sillä, että jos osaisi tanssia, niin tanssis, mutta minun liikkeet rajoittuu semmoiseen. Joten ei. No ei kyllä mitään. 8,5. No mitä? 9+. Hyvä. Se veisi minun arvosana 9. Yes. Bändin nimi on Sienet. Niin. Joo. Sienet. Ja kappaleen nimi on Intro. En tiedä mitä se tarkoittaa, se on varmaan joku englanninkielinen sana. Intro. Joo. Se ei tarkoita mitään. Venäläistä juttuja käsitä, tosi viikolle. Ei se ole Hakkaa sormia siellä. Tää vaikutti aika mielenkiintoiselta, kun tässä niinku ei tavallaan ollut, siis minkä ite löytänyt mitään semmoista yhtä juonta tästä. Se biisin nimi on 505 jotain, eli se tarkoittaa jotain, se olisi jotain. Joo. Tää liittyy jotenkin numeroon 505. Tuo oli aika mitään sanomaton tuo kappale minun mielestä silleen, että se video oli kiva, mutta se kappale oli semmoinen, mitä ei oikein jaksanut kuunnella. Katsokaa miten paljon näyttökertaa. Herra Jeesus! Niin, ja se on tällainen biisi. Joo. 9. Hyvä. 8,5. Joo, 7. No niin. Niin, ja jos minä olisin sanonut 7, niin olisit varmaan ampunut. Tietenkin. Kappaleen nimi on Nimi 505 ja ei tässäkin ole, kun hän niinku laulaa, että sinun nimi on minun lemppinimi ja tämmöstä. No kyllä se vähän ehkä rakkaudesta kertoo. Osaa selittynyt tätä. Joo just. Niin. Пиздец. Оль, это кто? Конь в пальто. Только дурой не будь. Хорошо. Весь мир преобразится сразу, в нем станет больше красоты и засияет улыбки и светло наши берега. Ты станешь мне родным и близким, растает лед, зайдут снега, когда себе я вставлю сиськи. Эти полки. Я перезвоню. Miksi tuo on raskaana ja silloin satteli? Sillä ei mennä kauhean hyvin. Ei. Знаешь что, девочки, я не курю. Я вставлю сиськи. Sillä oli isot tissit. Niin. Я вставлю Надо. Onko se mun tarve? Joo, no se tuntuu, että minä valitan. Onko se mun vauva? запоют зимой птицы, решат проблемы жизни.
больше верит в подчинность и плохо при тебе. Sillä on vähän samanlaiset hiukset kuin minulla. Я все понимаю. Но мы ведь могли детей родить. Двух дочек. И даже такого. Если мы будем ждать чудес, то мы можем оказаться. Лучше работать, засучив рукава самих. Спасибо, Владимир Владимирович. Сверлить соседи перестанут, приветливыми станут лица пивных изотонов свежий стал, почти бесплатно будет литься, и санкции отменит. Отдал себе, я стану сельским. Se on jotenkin tosi häirittävää tää. Отдал себе, я стану сельским. Он дома сюда! Ну что тупик? Ты что, стесняешься? Нет. У меня очень маленькая грудь. Ну, хочешь, я тебе большой сиськи сделаю? Mikä vittua? Лен, ты чего? Ne on noiden saksien vika! Sillä naisella oli selvästi ulkonäköpaineita. Ja ne ulkonäköpaineet varmaan syntyi siitä, kun se löysi sen miehen, sen toisen naisen kanssa. Ja sitten se ajatteli, että se pitää näyttää siltä, että joku mies tykkää siitä. Se oli tosi hämmentävä. Jos tietäisi juonen, niin osaisi sanoa ehkä vähän tarkemmin arvosana. Mutta jos nyt alustavasti jotain sanotaan, niin ehkä 7,5. Tällä kertaa se video oli todella hämmentävä, niin en minä kyllä sitä kappaletta huomannut millään tavalla. 8, 7. No siis silloin kun kiinnitti huomiota siihen kappaleeseen, niin se oli ihan kivan kuuloinen se kertosävy. Niin, se meni. Mut sitten, en mä tiedä, joku 7. Ja siinä oli hirveästi puhetta väleissä, semmoisia pitkiä puhekohtia. Dialogeja. No joo. Eka mitä pitäisi kertoa, että tämä niinku bändin nimitys on Leningrad, eli Pietari, ja ne on Pietarista, ja se on ihan logista, että heillä on tämmöinen niinku nimetys. Kappaleen nimi on Tissit. Mä tiedettiin! Se ei ollutkaan mieltä. Niin, mä otin niinku ihan hyvin arvon, että hän niinku näki hän niinku ex-poika, no ihan silloin se oli vielä poikaystävä toisen naisen kanssa ja hän oli isot tissit. Ja hän vaan tuli mieleen, että se tapahtui just sen takia, että hän on niinku, ei ole niinku semmoinen, hän ei ole yhtään tissiä ja hän ei ole hyvän näköinen ja tämmöistä. Mitä? Se ei ole No, ei halua sillä tuolla. Ei sulla ole. Ihan vittu.
Annan tästä ehkä 9 kuitenkin, koska tässä niinku tää video oli tavallaan hieno, vaikka se oli kauhea. Niin siis se oli tosi häiritsevä, mutta silti se oli hieno ja tuo kappalekin oli sinällään ihan jees. Mä en ois halunnut nähdä tuota videota, mutta tuo kappale oli hyvä. Ehkä... En minä ollut tylsä, mutta 8. Спасибо, что посмотрели это видео, было очень забавно. Оставляйте опять же свои комментарии, какие вы хотите увидеть в следующем видео, какую музыку хотите увидеть в следующем видео, и уже количество лайков под эти комментарии я буду выбирать эту музыку. Вот, всем спасибо, что опять же посмотрели это видео, подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки. Пока-пока! Пока!